Miksi sä laitat edes pisteen? Ilmassa on taistelun tunnetta. Anna 1, Helena 1. Loppuottelu on käynnissä. Tästä se lukee. Otetaan uudestaan 3 erää. Vai 5 poikki? 5 poikki. Okei, mulla on 2, mulla on 1. Otetaan molemmat, että menee pukin syliin. Kamppailu on kiihkeä. Se joka häviää menee. Se joka voittaa menee toiselle. Sharon on ekana jonossa. Istumaan vasemmin peliin. Mä en nyt tästä jos 5. Otetaanko tää? Otetaan täys. No niin, Nips kuvaa meitä. Facebookia tai jotain. Näinpäs nyt jotain tosi pakuttavaa, kuten oma maali tai... Tai vaihtoehto B:stä voidaan tehdä sen pallon. Oi tolppa! Missä on Granlund ilmavaiva? Yeah! Maali! Purriita! Maksa maali! Arriba! La punta, la salita! Scrata spray! Scrata spray! Mutta panda! Muista plena Edvard! Ai! Team Jakob Stär, no play! Ai pella mukosi! Ai! Der Lukker CD bara eri! Lavan edessä. Joo. Isolla eräinalla. Joo. Ei missään lavasti pisteellä. Ei missään. Lavalle mennään sinne. Sinä menee. Minun jalka perke! Maali! Eiku maali! 3 täydestä erästä, vaikka tämä on vasta ensimmäinen. Oi. Skikkerdöre! Minä muistan tämän, jos sinä rupeat menemään voitolle. Sinä myös. Sinä ensin. Minä menen ensin. Vien teille kummaltakin voiton. Se on tappio. Niin. Ai jaa. Rangaistuksena. Menen minä silti. Sinä voit painostaa. Muchas gracias! Ansias. Taco Bella! Ai niin, Hurjaa mennään. Sinä olla puolueellinen. Missä? Sinä voittaa tuon pallon. Mikä on tuo rake? Sasuken. Et laittanut pistettä itsellesi, ei se mitään. Minä olen aika järkytynyt ääniä. Ja kommunisti oli jo juhlimassa tätä maalia. Ja sinivalkoinen Suomi, joka tätä juuri 94 vuotta kuoli. Maalivahti veti lonkkaa siellä. Kommunisti on voitolla. Nyt Suomi paina. Tai anna kaikki vihaa sua. Ainakin kaikki suomalaiset. Venäläiset rakastaa. Kommunisti. Nyt siellä rippulaillaan. Oi, takas tuli. Oi, meni takas sisään. Oi, kommunisti iskee. Missä on tankki? Ja, oi!
Campazzo pelasti ja teki meille maali, voi! Mikä on tämä? Ei ole sinä voittanut vasta 1/3 ehkä. Kommunistit iskee ja nyt Suomi leijona paina niin, että Jaakoppi herisee. Ei kun jotain. Korisee. Ei sekään kuulosta fiksulta. Team Suomi vastaan nuo karvajalat. Ei, nyt kommunistia iske Suomeen. Ei tolppa, vaihda maalivahti. Ota se pois. Uusi kenttäpelaaja, vedä maali! Ei männy! Miksi ei männy? Puolueellinen tuomari oli siellä jossain. En tiedä missä. Kommunistari ei. Nopeammin. Miksi ei? Jukku, sinä häiritset minun keskittymistä. Maali! Suomi! Maailmanmestaruus melkein lähellä! Suomi paino päälle! Näytä missä Suomi kukkii! Nyt Suomi voi, nyt rauha, elää, nyt se pääsee omaan päälle. Ai pelataan oman päälle! Miksi mä puolustaja aivan jumissa mokkeita mitään? Puolustaja aivan kännissä. Tai ei nyt! Rauhassa Suomen poika. Vassa. Nyt pitkä päätynä perään. Ei noin! Väärä pääty! Suomi poika aivan jumissa. Ero tuomari. Ai joo, kommunisti kävi törkkäämässä. Nyt Suomen maalivahtipelissä on vähän hatarat tilanteet. Ja päästään nyt hyvää. Nyt päästään keskellä. Miksi se on ekstra ja nyt on kommunisti vasta kiekko. Ja nyt siellä Suomen päädyssä taas pelataan ihan hyvää rauhassa. Oiko olipa sitä Michael Granit taas ilman veivaamaan. Siellä oi Spede Pasanen, mitä hiljaa siellä. Täällä on kiikettävät kommunistit. Onneksi oli Ari Vatainen maalissa siellä. Ralliporro pelasti. Ja nyt taas, nyt on tiukat paikat. Mitenkä tämä menee? Siellä keskikällä kommunistit teki maalin. Voi perkele. Tämä ratkaisee nyt, kun me ollaan harjoiteltu tälleen, niin tää ratkaisee. Eikä meillä ole